Moikka taas kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Me ajateltiin, että kun syksysi on tosi kiva aloittaa joku uusi harrastus, että me voitais tänään tehdä video, jossa me kokeillaan mahdollisimman monta uutta, mutta halpaa ja matalan kynnyksen harrastusta. Ja siis toi, mä lykkäsin ihan sikana tehdä ne graffiteja, kun en mä ennen tajunnut, että tommoskin voi niinku harrastaa. Pitää vaan löytää semmonen laillinen paikka tehdä niitä. Älä. Ja vaikka esimerkiksi niinku kirpputoreilla käynne, et ei sun tarvii välttämättä ostaa, mitä sä voit vaan koota kavereilla hassuja asuja tai vastaavaa, tai sit ostaa itselle jotain halpaa ja suvittaa. Jep, ja toi jooga varsinkin, siis YouTubesta löytyy ihan sikana siihen, ja siis moneen muuhun lajiin kaikkia opetusvideoita ihan ilmaiseksi, ettei tarvi maksaa mistään tunneista. No niinpä, eikä niinku siinä ei ole kaikki, sä voit harrastaa vaikka mitä muutakin halpaa. Kirjoittamista, valokuvausta, käsitöitä, seurakuntien kerhoja. Jep, niitä vaikka mitä. Harrastukset vielä sekin, että ihan mahtava tapa niinku toteuttaa itseään ja siis saada samanhenkisiä kavereita ja sit ihan niinku kivaa tekemistä silleen koulun ohellekin. No niinpä. Ja sitten videoiden tekeminen on kans tosi jees. Kannattaa kokeilla. Mutta tässä taitaa olla kaikki tällä kertaa ja nähdään taas kuukauden päästä. Moi moi!